Alkaa olla niinku. Tää on niinku meidän jengi. Me saadaan vittu omiin muikkuverkkoihin vittu haalipaikkia. Jokainen joku videolle. Onks mua muita vaihtoehtoja? Ei. Aha. Joo, rankkari. Mistä? Kampitus. Varmaan. Kuka? On musta ruutu. Mä en näe mitään. Mullakin. Mä en näe vittu mitään! Mitä vittu? Kyllä mä näin kaiken. Mä näen, että se meni maalle. Mulla on musta ruutu! Mullakin. Siis. Logo. Tai se onneksi se on kiekohallintaa boostettu. Ei ole. Se on fiksu. Nyt! Anna mennä! Päätti! Mitä se on? Mikä toi oli? Jumalauta! Jumalauta! Toi kokemus! Noloa! Millähän se menee? Oi saatana. Ja ei. Eikä saa tosta. Vittu, toi on läpä.